Mulle ainakin on tosi tärkeää, että pääsee toteuttamaan itseään. Me tehdään kuljettimen akseleita, kaikennäköisiä pumpun korjauksia, ihan laidasta laitaa. Se tästä työstä tekeekin mielenkiintoisen, että niin ei ole niin samanlaista työtä niin joka päivä. Mulla on yrittäjätausta ennen tätä ja yrittäjähomma tuli semmoiseksi liian stressaavaksi. Sitten mä oon tästä kuullut, että oli hyvä työpaikka. Sitten mä päätin tänne hakea ja olen ollut tyytyväinen. No mä oon ollut 4 vuotta nyt, ihan kuukauden päälle 4 vuotta. Mä oon käynyt joskus asentajan koneistajan linjan ja tehnyt sit noita koneistushommia paljon. Tänne avautui paikka sitten satamaan ja säkittämö tekee ihan erilaisia hommia. Pääsin sarasosamilleista eroon, että ruvettiin säkittämään. Mä siirryin sisäisesti tälle sitten, niin kun saivat kuulla, että mä oon tehnyt jotain koneistushommia, niin ne halusivat sitten, että mä tulisin tähän. Oikeastaan koko saari on meidän niin ennakkohuoltoaluetta, eli käydään kaikki pumppaamot ja lannoitetehtaat kaikki ja typpihappotehtaat. No meidän kunnossapidon työyhteisö on tosi miellyttävä, että meillä on tosi hyvä henki täällä. Ja Hyvät työkaverit ja otetaan hyvin vastaan ainakin mitä kesätyöntekijöitä on ollut täällä ja tämmöisiä, niin ne on ainakin tykännyt olla. Se on varma, hyvät työolosuhteet, turvallinen työpaikka, hyvät edut. Parasta on monipuolinen työ, että sillä lailla on mielenkiinto pysynyt hyvin ja kyllä joka päivä tulee jotain semmoista, että tavallaan oppii sitten ja menee eteenpäin. Eteenpäin siinä oma osaaminen myös.